Paikkana Laajasalo. Käydäänpäs tutustumassa, kuinka Tansaniasta saapunut FC Vito asustaa täällä tämän Hesa Cup viikonlopun ja viikon ajan. Täältä saavumme keittiötiloihin, jossa pojille valmistetaan erittäin runsas ja terveellinen ruoka. Kolmesti päivässä pojat syövät täällä tiloissa ja ehkä myös tuolla kaupungilla käyvät sitten maistelemassa jotain hampurilaisia tai muuta, mutta pääsääntöinen ruokailu tapahtuu täällä. Käydään tutustumassa, täällä on huoneen ovi auki, niin käydään tutustumassa täällä. Ne ovat pääsääntöisesti kahden hengen huoneita, mutta myös jossain huoneessa asustaa myös enemmän, 3 ja 4 per huone. Mutta täällä pojat tosiaan vain nukkuvat, että täällä ei sen kummempia muita urotekoja tehdä. Kysytään Arilta yksi kysymys. Kuka on järjestänyt tämän FC Viton asumisen täällä Laajasalon opiston tiloissa? Tämähän on tietysti Laajasalon opiston ja rehtorin Juha-Matti Holopaisen järjestämä. Että tämä on hieno juttu. Juha-Matti oli pari vuotta sitten vaimonsa kanssa Tansaniassa opettamassa liikuntaa kanssa 50-vuotisjuhlapäivänä. Ja hän tykästyi maahan niin paljon ja näihin jalkapallopelaajiin siellä, että hän päätti, että ne voi vaikka asua täällä Laajasalon opistolla sitten, kun tulee Helsingin kautta. Kiitokset siitä. Täällä on kivon! Täällä on kivon! Täällä on kiva. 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 Kuva.